K&H Annala on 4. polvessa toimiva perheyritys, joka on perustettu vuonna 1917. Olemme ainoa jäljellä oleva suomalainen huonekalukankaita valmistava yritys ja aiomme palvella suomalaisia sisustajia ja huonekaluvalmistajia seuraavatkin 50 vuotta. Yritys toimii Lankilankosken varressa Lapualla. Yritystoiminnan alkuvaiheessa liikeideana oli jalostaa kotimaisesta lampaanvillasta huopaa, jota tuolloin käytettiin mitä moninaisimpiin tarkoituksiin. Päätuotteeksi muodostui huopatossut, joiden menekki ja tuotanto jatkui aina vuoteen 1952 saakka. Kankaidemme korkea laatu perustuu 4 sukupolven aikana hankittuun tietotaitoon sekä modernin teknologian luovaan hyödyntämiseen. Mallistomme on suunniteltu nimenomaan suomalaisille kuluttajille ja siksi kankaidemme värit ja kuviot sopivatkin hyvin meikäläiseen sisustusmakuun. Pääosin kankaat ovat Vesa Annalan käsialaa, mutta käytämme myös ulkopuolisia huippusuunnittelijoita. Huonekalukankaiden kutominen aloitettiin vuonna 1955, jolloin sodan jälkeinen vaurastuva kansakunta tarvitsi runsaasti huonekaluja ja niihin päällisiä. K&H Annala on siis jo yli 50 vuotta valmistanut korkealaatuisia sisustuskankaita, yhteensä yli 6 miljoonaa metriä. Annala kankaiden sydän on laadukas loimi. Pääosin synteettisiin loimiin kudotut kankaamme ovat teknisiltä ominaisuuksiltaan erinomaisia.
käytössä miellyttävän tuntuisia ja paloturvallisuusnormit täyttäviä. Modernin teknologian innovatiivinen käyttö mahdollistaa esimerkiksi sisustusarkkitehtien toiveiden mukaan räätälöityjen mittatilauskankaiden valmistuksen edullisesti lyhyellä toimitusajalla. Toimitusvarmuus on yksi Annalan perusarvoista. Pidämme sen, minkä lupaamme. Useimmiten pystymme toimittamaan tilatun kankaan suoraan laajasta yli 30 000 kangasmetrin varastostamme. Suuri osa kankaistamme menee vaativiin mittatilaustyönä tehtäviin julkisten tilojen sisustuskohteisiin, kuten hotelleihin, ravintoloihin, laivoihin ja teattereihin. Merkittäviä kohteita ovat olleet muun muassa Rovaniemen Lappiatalo, Sokos Hotel Torni Tampereella, Valtion rautatiet, Finlandia-talon juhlasali sekä useat Suomessa valmistetut loistoristeilijät. Yli 1000 asiakkaamme joukossa on lisäksi muun muassa huonekalutehtaita, huonekaluliikkeitä, huonekaluverhoomoja, arkkitehti- ja suunnittelutoimistoja sekä autoverhoomoja. Villa Cafe & Shop Annalassa on esillä suuri määrä erilaisia tuotteita, joissa on käytetty valmistusmateriaaleina kankaitamme. Tuotteet ovat kauniisti esillä vanhassa jokimiljöössä sijaitsevassa tehtaan myymälässämme. Me kudomme kankaasi. Annala. Ainoa kotimainen.